Missä kaikissa bändeissä sä oot soittanut? No tällä hetkellä mä soitan tuossa Honeybee and T-Bonesissa, missä mä oon nyt ollut viimeiset 12 vuotta vakkarina. Sitten mä soitan Bradin bändissä. Niitä keikkoja on tällä hetkellä kyllä tosi vähän. Sitten mä oon käynyt tuuraamassa Pete Parkkosessa, Dingossa, Tommi Läntisen kanssa, Irinan kanssa, Annika Eklundin kanssa. Meillä oli aikoinaan semmoinen The Irrationals-niminen bändi, vähän semmoinen underground-bändi. Auroran bändissä soitin aikoinaan, Ilpo Kaikkosen bändissä. Mike Monroen kanssa ollaan tehty jotain semmosia firmakeikkoja. Sitten TV2 Summeri House bändissä, se oli kiva homma. Siellä tuli soitettua esimerkiksi Rudolfin kanssa, se oli meikälle kova juttu, mä tykkään Rudolfista tosi paljon. Putouksen House bändissä, Komediateatteri Areenan teatteribändissä, Tony Mary Iomin bändissä, eli Black Sabbathin kitaristin Tony Iommin tyttären bändissä. Se oli tosi siisti prokkis. Harmi, että siitä ei koskaan tullut oikein mitään, mutta sitä oli kiva tehdä. Timo Kotipellon kanssa tehtiin semmonen kasino Helsingissä, semmonen show at dinner, se oli kans hauska prokkis. Sandhjan bändissä, eli tää, joka edusti Euroviisuissa Suomea 2016. Palefacein kanssa erilaisissa prokkiksissa. Anna Kokkonen, Janne Hurme, Rami Rafael. Sitten on kaiken näköistä bilebändiä ja sun muuta tuuraushässäkkää.